No niin. Nyt ollaan saavuttu Kokemäen pesiskentään heittämään vähän pituutta. Tänään testaa vähän, että millain putterit, midarit ja sitten pituusdiverit lentää. Eli heitetään, molemmat heittää kaksi putteria, kaksi midaria ja sitten raippoi vähän enemmän. No, ja katsotaan raipaa, katsotaan forelia ja rystylvitoiset. Tuulta ei oikein ole ehkä ihan vähän vastane, mutta ei nyt jaksettu kävellä tuon toiseen päähän, niin ei tää nyt alustavasti tästä. Ei pitäisi vaikuttaa. Aika joo, tyynisää. Jep. Joo. Mitä? Kyllä jos puttereille joku 110 on varmaan ihan hyvä. Joo. Pituus vai verran mä yritän 180, se olisi aika kovaa. No olisi se kyllä tosi kovaa, kun ei tuule yhtään. Mitä tavoitteet? No. Meneekö yli 150 pituusreille? En tiedä kyllä. Ei tällä hetkellä varmaan edes mennä niin paljon. Vähän on kankea olo nyt, kun on kylmemmät kelit. Ei oikein noin raivat pysy edes kädessä. No, en tiedä. Saa nähdä. Pistää video pyörimään. Joo. No niin, sit eka. Siit putteri. Proksilla. 110 paremman puolella, kun menee, niin on ihan kova. No aika hyvä. Linja oli kyllä hyvä. Se vaan oli just 110 ehkä. Joo. Se oli ihan onnistunut. Vähän vakaampi jokeri. Tän pieneen antsa. Mutum. Ei oo huono kyllä sekä. Mut pidempi. Entä aika sama. Aika sama kyllä. Joo. Siitä on hyvä lähteä. Mitkä se on sun putteri? Sen jokeri. No niin. Saa nähdä meneekö edes 100 tällä hetkellä. 100 niin on ihan hyvä. Joo. Teinkö on kankee olo tän takin kanssa? Kauhea korkea. Tämä on aika huono, mutta onneksi on tää toinen. 33 metriä lensi. Vähän parempi linja. Ei ole kyllä hyvä sekään. Se yli 90 varmaan. En tiedä onko sitä, aika löysi joo. Noni. Sit midaria käteen. Täällä semmonen 120 varmaan on hyvä. Joo, ei niin se hirveemmin eroo. Nyt on muuten siivu. Palauttaaks yhtään? Aika kiva. No joo. Minä nyt hirveästi ennät pidemmän kuin putteri. Sitten luottaa rokkiin. Vähän matala. Toi kois olla hiukan korkeampi, jos ollaan jo kiva. Lähti ihan hyvää linjan, päälle on matala. Jep. Nyt yli 100 sit. Pitää mennä. Olisi tarvinnut kesäkuvat, mutta ehkä otetaan sitten ensi kesänä otetaan uusi versio. Kauhean ylös lähtee nokkaan ylhäällä heitä tänään. Ihan teho. Ei oikein lähde linjaa nyt. Siinä on nyt. Nyt on hyvä linja. Kyllä se varmaan yli 100. Ei sekään hyvä oo. Juu, tässä on... Siinä on aika monta tessua. No tässä noi on kaikki tessui. Sitten saa Cloudbreakeri, joku bossi, Daedalus ja Forset. Näin lähdetään tykittämään. Joo. 180 kun menis myös ihan kovaa. Kyllä. Ei mitään siitä ekaa sit vaan rummuttamaan. Tää on varmaan aliokainen kaikki. Kyllä millä lähtee. Tää on aika korkea heitä. Ei palautikin. Rulla. Joo, eka ei ollut kyllä kovin hyvä. Ei palautta, jos oikein sekään.
pikku liukastuminen. Vielä ei oo mitään parasta linjaa ollut. Ei, vielä on klauppari, ehkä tää voi lentää pikku. Pidä. Nyt on aika hyvä. Oo. Aika kiva. Mitä veikkaat? No. Hiukan on matala jo. Nui. Ei sekin. Sekä oikein noussut. Yksi hyvä ollut ne. No niin, nyt on ainakin tarpeeksi korkea. Nyt on muuta. Nyt taas näkyy. Se oli päivän pisi. Joo, se lähtee aika kivas liito. Pidä. Ei ihan pitää. Vähän palauttaa jo. Sekin on hyvä. Siinä on leivilti aika paljon dessuja. DD3. Joo, niin, paas tykittää. En osaa yhtään sanoa mitä tässä tulee. En tiedä. Katotaan. Nousee. No, tuli jo lähellä hyvää. Ei oo helppoa tää pituus heittää. Pidä. No, on se ihan ok. On se pisi, mutta ei tohon kakaan. 110 saa, niin ehkä just se on. Nyt nousee. Onks siin paras? Okei, ihan järkyttävä heitä. Noin! Ei oo hyvä. Joo. Siin on Leevin pisin putteri, 95 metriä. Nyt. Aika säälittävä. Sulla on tämmösen putteri. Jokeri näin pidemmän kuin koksu. Oho. 118 jokeri. Itse asiassa midari taitaa olla lyhyempi. Aika kiva. Mitä sun pisin midari? Sieltä meikäläisen midari tykki. 106 metriä. Mulla on maik. Joo, siinä Peten pisin midari. Vähän enemmän kuin toi jokeri. 120 metriä, mindbender. Siinä on Leevin tykki. 130 metriä. Se oli varmaan pisi. Päivän kunto. Ei hyvä. Mulla pisin 172. No. Se on ihan ok. Se on ihan ok. Ei kuitenkin nolla tuuleen, niin joo. Kai siihen täytyy olla tyytyväinen. Ihan hyvä. Sitten lähdetään kiskoon hyvä forea vielä. Juu. No niin, sit parit foreat. Nyt 140 meni sinne. Ihan hyvä.
Ei oikein kääntänyt yli. Ja seuraava. Oho! Nyt on hyvä. Ei. Näytti hyvältä, mutta sitten ei palautella. Nyt nousee. Se on pitkä. Joo, oh, se on tosi hyvä. Aika kiva. Jos siellä saa 40 paikkaa. Kyllä. Satanen vähintään. Huhho. Sormet on ihan kohmea. Mies on kohmea. Mies on kankea kuin rautakanki. Joo, niin. Satanen. Tykkilinja. On muuten... Toi on yli satanen. Oli oikeastaan aika hyvä linja. Kauhe tykkää. Terve. No, se ei ollut. No ei sekään huonoa. Oli löysä. Kauhe seitsemän. Viimeinen ihan sama. Pikku forepommi. Missä? Lähtääkö tajua? Joo. Pieni tykki fore. 100 metriä. Tasaan 100. Älytä. Nyt mennään veteen kattoon vielä. Joo. Ja äijän daidalla. 141. 142. Aika hyvä. Ihan hyvä. Hyvä mistä. Kuitenkin nolla tulee. Joo, 12 metriä pidemmän kuin mun rysty tällä hetkellä. Ihan jees. Joo.